Mä luulen, että se oikeesti luulee, että mä menkin laskemaan, koska mulla oli se sukset kädessä. Täällä on tämmönen pulkkaura valmiina. Onko? Oh. No ai saatana, kato. Mitä? Kukahan se teki? En mä tiedä. Joku tuli kai pulkan kyydissä tänne. Mikä nyt on? Ei kun siellä on pulkkaura kato valmiina tässä keskellä tietä. Jaa. Onko toi etupaino hyvä? Hui. Hui. Joo. Ei oo mitään hätää, se tulee ihan näin. Apua. Tästä tulee sit isompi alamäki kohta, että täytyy vähän katsoa. Nyt Heikki, pidä kiinni. Ei kun pidä kiinni. Ei kun Roy. Ai vittu kun tää sais kuvan taas. Niin. Mä lasken koko yön. Sokastaa ja pottuu ja... Tuliko sitä mitään? Näkyykö konttikaan? Miten se lumen määrä? Kyllä tänne vähän tulee olla. Sen myös näkee. Näyttää siltä, että saattaa olla puntissa vähän lunta kun lopetetaan. Tehdään kaiken vaan tää mitä tässä tapahtuu, eikä mitä tuolla tapahtuu. Nyt on mäki. Nyt on mäki! Jarruta! Joo. Tää jarruttaa itsestään. Tulee lunta kameraan liikaa. Ja vilkku on. Heikki, laita vilkku päälle. Onne päin. No. Hyvä Heikki! Just näin, just näin! Nyt tulee hyvää kuva. Miten sä teet perään? Ylipäätään todellakin. Älä mene vastaan tulevien kaistalle, se tulee jo. Kyllä pitää aamupalapöydässä näyttää. Kyllä, mielenkiintoinen tanssi. Käytiin vähän lenkkiä Pertti on tossa kyllä ei. innoissaan. Toi itse toimii aika helvetin hyvin. Tällä voisi mennä. In Finland we have this new sport called... Vedä nyt se ojaan tossa loppumatkalla. Kyllä tää pöstö vois vaikka 100 pyytää. Jos kelkkaa olisi 150 ja 30, niin tämä olisi 100. Pistetäänkö piste? Puhutaan täältä joku maja ja sitten. Oo, vähän siistiä kun tulee Kädet jäässä. Oh! voi kuvitella kun ei Näyttääkin vähän siltä. En mä tunne enää mun käsiä. Nyt vedät kunnolla hankeen. Koita vetää niinku paippiin tohon reunalle. Okei. Mitä tapahtuu? Oi! Heikki jäi kyydiin. Himma vähän. Ja sieltä tulee Ei! back in business. Miettiinkö se pitkä aamu, kun ne katsoo, että ne autoja ja sitten menee pulkan jälkeen keskellä. Mitähän näistä on ollut? Valitettavasti niin. Noniin. Miltä nyt Heikki tuntuu? Huikeeta! Oi siisti. Toi on oikein. Joo. Yes. Pitää vetää toista.